Arvoisa upea taiteilijamme Risto Vilhunen alias Leonardo da Vilhu, hyvät Artsin ulos raameista -näyttelyn avajaisvieraat. Risto Vilhusen ja minun yhteinen tiemme taiteen parissa on ollut pitkä, jo lähes 20 vuotta. Vuosien mittaan keskusteluissamme ovat usein toistuneet taiteen klassiset kysymykset. Mistä me tulemme, minne olemme menossa? Nämä kysymykset niiden monissa muodoissaan. Siitähän myös taiteessa on perimmältään kysymys. Sekä keskusteluissamme että myös taiteilijoiden töissä nämä kysymykset ovat saaneet konkreettisen merkityksen eri aikakausina. Risto Vilhusen taidehistorian tuntemus ei lakkaa hämmästyttämästä minua. Taiteen historia on kertomus matkasta tuntemattomaan. Vilhun teoksissa taiteen historia tulee taiteilijan tutkimuksen ja kartoituksen ja analyysin kautta osaksi nykyhetkeä. Nykyisyys ja menneisyys ovat kiinteässä vuorovaikutuksessa keskenään. Siten teokset ovat sidoksissa vahvasti nykyhetkeen saamiensa uusien merkitysten kautta. Vaikka Vilhusen taidehistorian tuntemus onkin ällistyttävää, hän nauttii, kun voi aina hypätä uuteen, ja sen huomaa. Viime vuonna 75-vuotisjuhlaansa viettänyt Risto Vilhunen tunnetaan tuotteliaana taiteilijana. Pelkästään taidemuseon hallinnoimaan Vantaan kaupungin Risto Vilhusen lahjoituskokoelmaan kuuluu yli 6000 hänen teostaan. Taiteilija Risto Vilhunen tiesi jo lapsena haluavansa taiteilijaksi. Vantaan taidemuseossa nyt avautuva näyttely tarjoaakin meille näköalapaikan Vantaan taidemuseon kokoelmataiteilijan tuotantoon opiskeluajoilta tähän päivään. Vilhusen teoksissa kohtaamiset siirtyvät Italian renesanssista, kullanhohdosta sekä kreikkalaisen ja roomalaisen kulttuurin uudesti syntymisestä Vantaan talvisiin maisemiin, Sotunkiin ja Nisbakkaan. 60-luvun tuotanto johdattaa meidät kollaasien kautta mainosten maailmaan. On ilo kulkea taiteen matkaa Leonardo da Vilhun seurassa ja nähdä taas vuosien jälkeen, kuinka tämän laajan kokoelman teokset muodostavat uuden kokonaisuuden Vantaan taidemuseo Artsin tiloissa. Näyttely havainnollistaa, kuinka upeasti Vilhu hallitsee nämä monipuoliset ja keskenään niin kovin erilaisetkin aiheet, tyylit ja tekniikat, ja siirtyy niiden kautta sujuvasti ulos raameista. Haluan kiittää sydämestäni koko Artsin henkilökuntaa ja erityisesti kokoelma-amanuenssi Pauliina Kähärää vastuunkannosta näyttelyn sekä näyttelyjulkaisun suhteen. Sydämelliset kiitokset kuvataiteilija Risto Vilhuselle tämän näyttelyn toteutuksen mahdollistamisesta ja vielä kerran lämpimästi onnea. Kiitos. Joo, mun isä osti 10-vuotiaana mulle öljyvärit. Ja mä olin ennen sitä ilmoittanut, että kun mä en saanut unta yöllä, niin että minkä takia sä valvot, niin mä sanoin, että mä haluan taidemaalariksi. Ja päätös tehtiin jo 10-vuotiaana. Ajattelin, mulla ei ollut mikään kulttuuri kuin työ. Isä oli peltiseppä ja äiti oli ompelija, että ei minkäänlaista kulttuuritausta. Mutta sitten mä menin 15-vuotiaana tuonne Kuopion kansalaisopistoon. Ja siellä mä niin kuin sain taidehistoriasta hyvän pohjan. Ja niin kuin mä ennen sitä jo työläisperheessä ei ole mitä kirjallisuutta, niin mä rupesin lukemaan. Ensimmäinen kirja oli Sofokleita, sitten oli Immanuel Kant ja sitten oli Camusta ja muuta, mutta sitten tuli noin venäläiset klassikot, Dostojevskit, CH, Gogol, niin
voit hyvin ymmärtää, että ei mulla kavereita ollut. Mutta 10-vuotiaana mä enistään treenasin ja nyrkkeilin ja THL:n päävalmentaja näki mut kehässä. Ja silloin oli Olli Mäki, Euroopan mestari, amatööri Euroopan mestari, niin sanoi, että sä oot seuraava Euroopan mestari. Mutta mulle mä kasvoin niin, että sydän ei jaksanut pumpata verta tarpeeksi. Niin mä sain tajuttomuuskohtauksia ja mä en osallistunut enää urheiluun ollenkaan. No sitten kansalaisopiston myötä niin mä pyrin Taideakatemian kouluun ja mä pääsin parhailla pisteillä sinne ja olin 4 vuotta opiskelin, mut heitettiin 67 pois kun Leningradin reissun takia kun Hämmennystä herätin niin Neuvostoliitto vaati, että mut pitää erottaa akatemian koulusta ja myönnetty apurahaa, joka on, ei ole kellekään myönnettyä apurahaa otettu pois. Niin mut otettiin sitten takaisin ja sitten myöskin olen Suomen nuorin kaikkien kulttuurialojen vuosiapurahan sain vuonna 1969, siis vuosi koulun jälkeen. Ja vuonna 70 niin voitin Alkon seinämaalauskilpailun, jolla ostin paikan tuolta Sotungista. 12 neliötä oli mökki. Ja nyt siellä on 1,5 hehtaari veistospuisto, jonka ja rakensin hirsirakennukset. Kaikki on lahjoittanut Vantaan kaupungille. Sitten myöskin taidemuseossa on 8300 mun taideteosta ja mun töitä myydään ulkolaisissa arvohuutokaupoissa. Ja sitten tämä näyttely on sikäli, kun Pauliina ja nimenomaan Pauliina ja Annan kanssa niin oli helppo työskennellä niin kuin mä en halunnut tulla tänne häiriköimään, mä olisin kuitenkin pilannut teitä. Niin tässä on siis kerta kaikkiaan, ei voi kiittää, kun siis nyt lässytykset loppuu tähän.